koordinaatiston kulma ja näkymän kierto. Välillä meillä on rakennuksia, jossa kaikki kulmat ei olekaan ihan 90 asteen kulmassa. Ja mä näytän muutaman kätevän keinon, miten pystyy sitten piirtelemään sujuvasti näihin vinoihin osuuksiin. Ekana kannattaa katsoa, että on sopivia snäpejä päällä, niin pystyy näppärästi tarttumaan tässä elementteihin. Ja sitten otetaankin täältä työkalut valikko ja sieltä koordinaatisto. Ja tässä on tämmöinen kuin koordinaatiston kulma. Mä painan tossa hiiren vasenta ja nyt kun mulla on pakotus päällä, niin shiftillä saan sen pois. Ja tossa vasenta, niin nyt tää laittaa tämän hiusristikon tämän seinän suuntaiseksi. Tää on yksi mahdollisuus. Sitten kun piirtää, niin pitää tässä tätä. Ja sitten kun lopettaa piirron, niin täältä voi käydä valitsemaan takaisin peruskoordinaatisto. Ja sitten tämä hiusristikko palaa taas tähän normaaliin näkymään. On hyvä tietää, että myös menemällä tänne layout-valikkoon täältä löytyy käännä koordinaatiston näkymän kulma ja käännä koordinaatisto ja näkymä peruskoordinaatistoon. Että näitä voi myös täältä hyödyntää. Palataan sitten takaisin tänne työkalut-valikkoon. Toinen vaihtoehto on sitten kiertää näkymää. Valitaan tuosta kierrän näkymää nappula. Ja se kysyy kulman. Se voi näyttää tästä vapaasti. Tai sitten tänne voi kirjoittaa, jos tietää, että olisi vaikka 45 asteen kulmassa, niin painetaan enteriä, niin se on siinä. Toki nytkin kannattaa sitten siirtää tämä takaisin tämä kierto tuohon koordinaatiston kulma, tuossa vasenta, shifti pohjassa tuossa vasenta, niin pystyy näin piirtämään. Eli molemmat tarpeellisia työkaluja. Sitten tietenkin täällä on myös tämmöinen näkymän kierto, mistä voi ottaa kiinni. Ja jos on kolmiulotteinen, niin voi tällä tavalla liikkua sitten ihan vapaasti. Ja aina kun painaa tuosta topista, niin se palautuu sitten normaaliksi. Ja tätä voi kiertää tässä sitten hyvinkin vapaasti. Eli kierrän näkymää tosta, jos mä haluan palauttaa tämän normaaliksi, niin mä laitan tonne takaisin 0 ja sitten täältä takaisin peruskoordinaatisto ja sitten voi jatkaa näiden tavallisten suorien osien kanssa.